Suomen Keijo Pehkonen astelee matolle kysymyksessä sija 7. Hänellä vastassaan USA:n Dennis Hall. 21-vuotias USA-mies on voittanut muun muassa Bulgarian Dimitrovin aikaisemmissa otteluissaan. On kotoisin Alamousta. Paininut 4-vuotiaasta alkaen ja mainitsee suurimmaksi saavutuksekseen Vantaa Cupin voiton Tikkurilassa viime syksynä, joten mies osaa arvostaa oikeita painiturnauksia. Ja Keijo Pehkosenhan me olemme jo moneen kertaan tavanneet ja tiedämme, että parhaimmillaan Keijo Pehkonen oli Euroopassa ylikäymätön muille 2 Euroopan mestaruutta. Täällä Heinolan miehen paini ei ole sujunut yhtä hyvin. Ehkäpä kilojen vedot ovat sittenkin tähän sarjaan olleet liian kovat ja nyt sitten näin Keijo painii sijoista, joissa on vähän toivomisen varaa sikäli, että parhaassa kunnossaan Pehkonen olisi ollut lohkossaan minun mielestäni jopa ykkönen, mutta sitä on turha jossitella, mitä olisi ollut. Nyt on painittu ja tilanne on tämä. Joka tapauksessa olympiakomitean kriteerit täyttyvät. 8 parhaan joukkoon Keijo Pehkonenkin on sijoittunut. Nyt katsotaan, onko sija 7 vai 8. Sinisessä asussaan Pehkonen näyttää aktiivisemmalta ja näin joutuu Hall alle. Ja nyt on Pehkosen paikka. Aivan kuiviltaan pääsee kokeilemaan matosta painitaitojaan ja toivottavasti Heinolan mies nyt jättää itsestään hyvän maun sitten tässä turnauksessa sekä itselleen että muille. Ja ottaa Hallista sellaisia pisteitä, mitä tässä voittoon tarvitaan. Vyörytysyritys ja sitten Pehkonen muuttaa junttaotteen hakemiseksi. Junttahan on ollut Keijo Pehkosen vahva ote silloin, kun hän on ollut huippukunnossa ja toivottavasti se on sitä vieläkin. Näitte sieltä, kuinka tiukasti käsiä siellä puristellaan. Pehkonen ei meinaa saada millään käsiään yhteen siellä. Hall piti siitä huolta, mutta nyt pitäisi lähteä. Nyt pitäisi lähteä, jos kerran lähtee. Siitä vaan nyt riuhtavaan suorille jaloille miestä ja niin sieltä nousee, mutta nouseeko riittävästi? Ei noussut riittävästi. Pehkonen lähtee uudestaan hakemaan samaa otetta. Georgopoulos, mattotuomarina kreikkalainen, sallii vielä tässä Pehkosen kokeilla ja sitten Pehkonen kääntää siinä Hallin alleen. 2 pistettä tarjotaan Pehkoselle ja Hall on siellä alla ja siinä oli Pehkonen melkein kuin vapaapainija konsanaan. Ehkä siinä jopa jalkojen käyttöäkin vähän oli mukana. 2-0 kuitenkin Pehkoselle ja se on tietysti ihan mukavaa, että noita pisteitä tulee. Tuo juntta on sikäli hyvä ote, että siinä saa 2 puolta mahdollisesti pistemahdollisuus. Nyt nousee mies hyvin syliin ja nyt sitten Keke sieltä oikein kunnon juntta. Siitä vaan siellä on jalka vielä välissä, nyt ei ole enää sitäkään ja nyt pitäisi lähteä. Siinä on mies keikkuu ja ei lähtenyt oikein kunnolla. 1 piste kuitenkin, mutta Hall saa vastaavasti 1 pisteen päälle pääsystä. Näin tapahtuu. 3-1 pisteet ja USA-valmentaja on sitä mieltä, että mitäs näin. Ja sitten tarjotaan varoitusta Hallille, mutta se ei mene läpi. 3. Vai meneekö? Georgopoulos ei oikein tiedä, mitä tässä tapahtuu. Pannaan alle, eli varoitus on täytynyt mennä läpi. Ja sitten Hall nousee pystyyn. Siinä Pehkonen oli vähän huolimaton, mutta panee tämän uudestaan alle mattoon ja saa siitä sitten pisteen. Eli Pehkonen ottaa pistejohdon, joka on entistä suurempi ja sitten lähtee jälleen junttaa hakemaan 4-1 Pehkoselle. Ja nyt vaan se juntta kiinni oikein kunnolla ja sieltä sitten mies uudestaan liikkeelle. Siinä on tuo varoituksenkin paikka ja pisteitä saattaa tulla, vaikka ei heittäisikään. Ja jälleen ovat miesten jalat sekaisin, mutta nyt on Pehkosella hyvin sylissä mies. Nyt pitää lähteä. Ja siitä komea juntta. Siitä tuli pisteitä ilman muuta. 1 piste vain. 1 näyttää mattotuomari ja 1 tulee ja Hall saa sitten vastaavasti myös päälle pääsystä pisteen. Aivan täysin nuo juntat eivät ole onnistuneet ja sitten on Hallilla paikka vyöryttää Pehkosta. Ei toistaiseksi ole Pehkonen lähtenyt liikkeelle. Pehkonen on hyvä puolustaa, sen olen moneen kertaan todennut. Vapaapainin peruja varmaan. Minä luulen, että vieressäni istuva Jukka Rauhala yhtyisi tähän käsitykseen vapaapainijana. Losin pronssimitallimiehenä siinä painimuodossa ja mielestäni Pehkonen on paininut paremmin kuin yhdessäkään ottelussa tähän mennessä. Ja nyt vain samanlaista jatkoa, eikä mitään hölmöilyjä tässä. 5-2 johtaa Pehkonen, kun painiaikaa on noin 1,5 minuuttia jäljellä. Jos Pehkonen voittaa, hän sijoittuu 7. ja hän on silloin nykykunnossaan täyttänyt kyllä täysin ne kriteerit, mitä etukäteen ajatellen voi asettaa nähtyään Pehkosen ensimmäisen ottelun. Ja näinkö käy, että siinä saa Hall ilmaisen pisteen. Pehkonen rupeaa pitelemään silmäkulmaansa ja naapuri syöksyy vyötäisille ja mitä tapahtuu? Georgopoulos antaisi. Palheski, joka on ottelun mattotuomarina, arvostelutuomarina ei anta pistettä.
Ei sitä pistettä ainakaan vielä ole tullut tuonne, eli Pehkonen johtaa edelleen 5-2 ja miehet tervehtivät siinä toisiaan, ettei tässä mitään pahaa tarkoitusta ollut. Pehkonen on nyt saanut sen yhden pisteen, joka siellä jo aikanaan puuttui mielestäni, eli 6-2 johtaa Pehkonen. Tällä tämä pisteiden tulo on pikkuisen sattumanvaraista ollut, niitä on pitänyt joskus käydä pyytelemässäkin, mutta se nyt on toinen asia. Pehkonen johtaa 6-2 kuitenkin, ja tässä ottelussa alkaa hetken päästä viimeinen minuutti, ja uskoisin, että Pehkonen pystyy pitämään tämän tilanteen, jos vain malttaa mielensä eikä lähde hökkelehtimään turhan takia, ja sitä ei kannata tietysti tehdä. Heinolan mies päättäisi silloin kisat voittoon ja siitä jää aina sitten ihan mukava maku ja varmasti panee Pehkosen miettimään jatkoaikeita vielä, vaikka joku on puhunut, että Pehkonen lopettaa, mutta ei tässä nyt ole vielä syytä mihinkään sellaisiin aikeisiin. 45 sekuntia jäljellä otteluaikaa. Eri asia on, että Pehkosen pitää terästää varmasti otteitaan jatkossa, jos hän aikoo vielä maailman huipulle palata. Tässä terästämisen varaa tietysti jää monelle muullekin suomalaiselle, ei siinä mitään. Mutta toivottavasti Pehkonen nyt selvittää tämän ottelun ensin kunnialla. Reilu puoli minuuttia painimatta Pehkonen johtaa pisteen 6-2 ja sikäli tilanne näyttää hyvältä. Nyt ei kannata lähteä vain pystyheittoon, sitä Pehkonen selvästi varookin tuossa siinä. Hall oli päästä nykäisemään, Pehkonen oli vähän siinä asennossa. No niin, aivan oikein tuollainen käsikiepin yritys, jossa ei ollut oikein tosi tarkoitusta, mutta purkihan ainakin vastustajan otteet. Parikymmentä sekuntia aikaa, Pehkonen johtaa 6-2. Ja uskon, että hän taistelee tämän lopun kunnialla yleensä. Jos vain kunto pitää, niin ei Pehko. Nyt hän antaa tahallaan yhden pisteen, menee alle. Nyt ei passaisi antaa ainakaan nostoa. Pisteet ovat 6-3 ja nyt Hall yrittää nostoa. Sitä hän yrittää tietysti. Aikaa ei ole enää paljon, sitä on muutama sekunti, 5 sekuntia. Ja Pehkonen lähtee vielä yhden pisteen vyörytykseen. Mutta samalla kyllä aikakin päättyy ja Pehkoselle jää vielä piste-etumatkaa. Hän voittaa pisteen 6-4 ja näin ottaa 7. sijan. Hyvä Keijo, oli sentään kunnon taistelu edes tässä päätteeksi ja siitä pitää olla ihan iloinen. Keijo Pehkonen, sarja 57 kiloa, sijoitus 7.